aloitetaan nyt Original Cast episode number. Vittu, sovitaan vaikka, että tämä on numero 7. Ja tänään meillä on vierana Janne Kankainen. Me tunnetaan Jannen kanssa. Hei, kuule, mehän ollaan, että on kotso meidän vuosipäivä, kun me ollaan tutustuttu ja meistä on tullut ystäviä. Eikä okay. Se oli mun mielestä tammikuuta. Se oli tammikuussa 19. Ei kun hetkinen, 20. Joo. Kyllä. Joo. Joo, tuntuu kyllä, että oltaisiin tunnettu paljon pidempäänkin, koska meillä on aika syvällisiä hetkiä. Ollaan oltu paniikkikohtaukset, paskat housussa ja halattu toisiimme siellä ajohoska-rituaalissa patjoilla. Ja ollaan kaikennäköistä kerrottu kaikki elämämme paskimmat ja parhaimmat tilanteet ja hetket ja jotenkin tällaiset. Tällaisten tarinoiden jakaminen kyllä yhdistää ihmisiä ja vahvistaa kaverisuutta. Ja niin kuin mä Jannelle sanoinkin, taisin sanoa meidän ajahoskarituolin jälkeen, kun me integroitiin näitä tarinoita näin, niin mä sanoin Jannelle, että me ollaan ikuisesti kavereita. Vaikka meillä tulee erimielisyyksiä, niin vihamiehiä meistä ikinä tulee. Eli mekin ollaan erittäin niin kuin oman mielipiteen perään olevia ihmisiä ja vahvoja ja räväkköitä mielipiteitä molemmilla on Jannen kanssa, mutta me tiedetään se, että vaikka me ollaan joskus jostain asiasta eri mieltä ja alkaisi vaikka väittely näin, niin se ei ikinä riko meidän kaverisuhdetta, että me ollaan ikuisesti aina ystäviä, siitä mä olen ihan sata varma. Mutta ihmiset, jotka ei tunne Jannea, niin miten sä Janne esittelisit itse? Jos joku kysyy, että kuka vittu sä oot, niin mitä sä kerrot niille? Erikoismies. Erikoismista. Se sä kyllä varmasti olet. No nykyään mä oon oikeastaan niinku, mä oon ihan vaan niinku monitoimiyrittäjä ja semmonen elämäntapa intiaani tietyllä tavalla. Elikkä Janne on siis kilpailut kehonrakennuksessa, hän valmentaa. Sulla on CBD-firma, tai sä oot osallisena CBD-firmassa, sekä tärkein juttu mun mielestä, tämä Holotropic Healing Centerin pyörität. Eli halusit sä vähän vielä esittää siitä, mitä Holotropic Healing Center tekee. Siitähän meiltä löytyy YouTube-video, jonka linkki on tässä description boxissa. Päästä suoraan sen videoon, niin voitte sieltä käydä katsomassa. Mutta mitä on Holotropic Healing Center, Janne? Holotropic Healing Center on niin sanotusta vaihtoehtoista hoitomuotoa, tai eikä hoitomuotoa, vaihtoehtoisia ratkaisuja elämän ongelmiin tarjoava parantola, tai miksikä sen nyt haluaa sanoakaan, että meillä on siellä shamaaneita ja psykologeja töissä, ja pääideahan siis on meillä toi ajahuaska liaanin kanssa, eli voimakkaan psykedeellisen teejuoman avulla aiheutamme ihmisille mystisiä kokemuksia, sitä kautta koitetaan muuttaa niiden elämiä ja parantaa elämänlaatua. Että se on mulle ehkä semmoinen, mulle tärkeä juttu ja sydämen asia, että mähän ostin nytten talon siitä 500 metriä Healing Centeriltä, ostin itselle talon, niin mä oon siellä sitten ympäri vuoden ja nyttenkin tässä justiinsa keväretriittejä järjestelen, että huhtikuussa on taas 2 tai 3 retriittiä ja Suomesta meillä on kaikki asiakkaat tähän mennessä tullut, että tavoitteena on tietenkin saada myös muualta, mutta se on vähän haastavaa toi asiakashankinta tuolla alalla, kun monet maat demonisoi sitä vielä niin paljon, niin sitä ei oikein saa mainostaa. Ja kyllä, kyllä, nyt, mutta mä uskon, että tällaisen somen ja mun videon ja tämän kaltaisen lähetysten kautta nämä ihmiset, jotka ovat kiinnostuneet aiheesta ja haluavat päästä, niin ne kyllä löytävät sitten sen keinon. Tai ehkä myöskin semmoinen osa-alue, jota ei mun mielestä hirveästi voi myydä. Että sinne pitää ihmisen itse hakeutua. Eikö, mitä mieltä sä oot? Että se on vähän semmoinen, se on niin rankka juttu. Ja näin, niin se, tietenkin se voi olla, ehkä sitä voi ohjaa, oletko ikinä miettinyt tällaista asiaa, mutta ehkä se on kuitenkin semmoinen, että ihmiset, jotka sen haluaa oikeasti tehdä, niin ne sinne kyllä hakeutuu sitten, että kun ne vaan löytää sen paikan ja mahdollisuuden. Joo, siis viidakkorumpuhan meilläkin on, että sieltähän meiltä niin kuin kaikki asiakkaat, sori, mun piti laittaa viestiä tuossa, Rämöntoni laittaa viestiä.
Mutta joo, siis kyllähän se meilläkin niinku kasvaa ja leviää koko ajan, että ihmiset kuulee ja muuta. Ja ei meiltä ole niinku yhtään ei-tyytyväistä asiakasta lähtenyt, että kaikki ihmiset on niinku valtavan tyytyväisiä. Että meillä on nyt esimerkiksi tuossa lokakuussa oli viimeiset retriitit, niin siellä oli oikein vakavasti masentuneita henkilöitä, siis silleen, että miettinyt itsemurhaa monta vuotta ja ei pystynyt edes nukkumaan, kun oli niin ahdistuneita, niin sieltä ne lähti kaikki hymyillen kotiin ja halaili vaan, että se on niin kuin, tuommoista ei pysty millään lääkkeellä tai millään perinteisellä terapialla saavuttaa noin nopeasti. Että toki sitä pitää sitten jatkaa sitä itsensä työstämistä jollain tavalla, että se muutos pysyy yllä, mutta ihan poikkeuksellisen voimakkaita kokemuksia on kyllä. Että. Ja teillä on hyvä porukka kyllä sieltä, Christian, että sun muut ja se koko fasiliteettitila ja kaikki ne on niin kuin niin itämaiselle ihmiselle tosi hyvä paikka ensi kertaa kokea ajahuaska. Että jos joku ihminen vaikka tulisi tänne mun paikkaan, missä me käydään kerta kuukauteen ajahuaskarituaaleissa, niin jos joku ihminen tulisi tänne yhtäkkiä, niin se pelkästään se paikan vaihdos voisi olla niin rankka ja kaikki se, mitä siellä tapahtuu, niin se ajahuaska siellä lisäksi ei välttämättä ehkä se paras. Niin kuin, että sen tulee kaksi liian monta isoa vaikuttavaa tekijää sekoittamaan ihmistä. Joo, toi on siis ihan totta, että autenttisimman kokemuksen varmasti saa menemällä Amazonille intiaanien luokse, mutta sitten ehdottomasti eikä missään nimessä länsimaalaiselle ihmiselle, niin ei ole paras ratkaisu mennä ensimmäiselle reissulle inkkareiden kanssa, että meillä on tuolla hienot huoneet, hienot puitteet, länsimaalaiset ihmiset, meillä on siellä uima-altaat, turvalliset sängyt, psykologit, sauna. Niin kuin saunat ja kaikki mukavuudet, mitä niin kuin silleen periaatteessa tarvii, vaikka ne kyllä menettää merkityksensä siinä, kun se ensimmäinen teekuppi juodaan, niin mukavuuksilla ei ole enää mitään väliä sen jälkeen, mutta on se on kuitenkin niin turvallinen ja sitten se on Euroopassa. Joo. Niin se matkustaminen ei vaadi kauheata säätämistä ja se ei tarvitse osata englantia, voit puhua vaikka suomea, niin sä pärjäät, että siellä on aina suomenkielistä henkilökuntaa ja kyllä. Että jos silleen ongelma, että varmasti aika turvallinen paikka kellekä vaan. Miten sun kehorakennusura, onko sulla vielä haaveita nousta lavalle, sä oot alkanut taas reenaile kovasti, niin vähän Joo, mulla saatan näin mennä silmät näkyä, mulla on niin posket niin pullolla. Ei vittu, mulla on ihan sama, kato tätä höttöä tässä. Joo, kato tätä. Mä näytän kohta aasialaiselta mieheltä. Mua vähän häiritsee, mulla on kans tullut nestettä, mutta miten sulla on reidit mennyt nyt? Sä oot taas palannut gameihin niin sanotusti. Joo, mä olin aika pitkään reenaamattakin kokonaan, että siinä oli oikeastaan puolitoista vuotta silleen, että mä treenasin ehkä 3-4 treeniä kuukaudessa. Ihan väkisin ja mua ei kiinnostanut ollenkaan. Mutta nyt sitten tuossa kesällä mä innostuin ja nyt mulla on niin kuin kovempi into, mitä mulla on ollut oikeastaan ikinä. Ja nyt on niin kuin semmoinen puhdas palo sisällä, että se oli ennen mulla vähän semmoista lapsuuden haaveen ja unelman toteuttamista, että monilta osin se oli vähän sitä väkisin tekemistä. Mutta minkä ikäinen sä olitkaan nyt? Mä oon nyt 36. Okei, okay. Että 4 vuoden päästä olisi mastersi sitten asiaa. Joo, siis itse asiassa se on mulla rehellinen tähtäin kyllä. Että okay. Kun mä täytän 40, niin tarkoitus olisi kisata raskaassa sarjassa ja sitten samalla masterseissa. Joo. No niin. Mutta mulla sen eteen tehdään hommia. Raskas sarja on sitten, että mä toi classic fysiikki kokeiltiin. Ei se mun rakenteelle vaan ole se laji, ja sit mä joudun koko ajan niin uhraa lihasmassa ja vältellä sitä, että se lihas ei vahingossa joka kasvata mahun sen kategoriaan. Niin sit on suomalaisen keskivartalolla, niin se ei vaan näyttänyt niin klassiselle. Se oli pieni kehorakentaja, tiedätkö? Se on se classic physique, on niin saatana raaka laji, että siinä pitää olla se rakenne just eikä melkein, että siinä kannattaa kisata. Kehorakennuksessa pystyy paikkaamaan niitä heikkouksia jonkin verran siellä rakenteessa. Että. Kyllä, ja nyt olisi vaan ajatus, että 10-15 kiloa pihviä tähän päälle ja sitten elefanttia. Joo, ja siis katsoo nyt silleen, mitä mä en ole laskenut, että tässä olisi niin kuin mahdollista kehittyä ja miltä tämä nyt näyttää. Että
Mä oikeastaan ihan korvaushoitotestolla mennyt tossa ja nytten on saavutettu jo oikeastaan kaikki mun vanhat ennätykset melkein treenipainoissa ja muussa niin kuin tolla repertuaarilla, että tästä kun lyö kaasua, niin pitäisi kehitys olla aika mukavaa. Ja. Mutta voi olla, että kisan alle 90-kin, että jos se paino on niin kuin 95-96 pintaan niin kuin oikeasti kireenä, niin sitten kannattaa vedättää sinne alle 90, että ei siellä kannata minkään 120-kilosten mörköjen vieressä alkaa seisomaan sitten. Niin, se on totta kanssa, joo, mutta sitten taas se vedätys voi pilata sitä kuntoa. Se vedättäminen on kyllä ihan persestä, koska mä joudun vedättämään. Ja sitten saatana, kun sä tungit niitä vitun suppoja sun perseeseen, että suolikin tulee tyhjäksi. Sitten sanoisin, kun se on niin kuin, mäkin joudun niin kuin viimeisessä kisossa, niin oli pari tuntia ennen vaakaa, niin mä olin yli 2 kiloa paino. Sitten kohdalla oli sillä, että nyt ei muuta kuin vaatteet päälle, ja mä kävelen aurinkoon. Sitten oli 30 astetta lämmintä, mulla oli varmaan 4 hupparia päällekkäin, ja sitten mä kävelin ja hikoilin, ja no kyllä se tippui puolessa tunnissa sitten 2 kiloa sieltä, että päästiin niin, vastaan. Mullakin niissä mun ekoissa kisoissa, niin mä saatana saunoin 5 päivää kaikki vaatteet päällä, niin ihan tajuttomana melkein istuin siellä saunassa. Joo. Et oli kyllä ihan hullua touhua, mutta siis jos se nyt tilanne menee siihen, että se näyttää siltä, että semmoista tehdään, niin sitten pitää hommata tuolta maailmalta siihen apua, että Suomessa osaaminen on tuolla alueella aika huonoa. Et maailmalla on niitä ammattilaisia, ketkä sitten, kun se isoin ongelma siinä on, kun se niin ylikuivatetaan, niin sitä ei saa enää täyteen. Yep. Että se jää tyhjäksi, ja sitten jos se saadaan täyteen, sitten se on nesteinen. Kyllä. Niin tuo maailmalla ne osaa sen, nämä classic physique-valmentajat ja muut, niin ne osaa sen ihan varmasti. Että katsoo jotain Bumsteadiakin, niin sekin, vittu, se on varmaan saatana 10 kiloa yli painorajan siellä lavalla. Että siinäkin vedätetään aika reippaasti kyllä. Että. Joo, se saa aika hyvin se Bumsteadi kyllä niin kuin sen massan siihen painoluokkaan. Että se on kyllä aika uskomaton, mutta se on myös rakennejuttuja ihmisistä kiinni. Että. On. Eihän se on aika hämmästyttävän kevyt siihen pituuteensa nähden. Se on niinku ihan älytön se rakenne, että eihän se ole kuin jonkin verran päälle 100 kiloa, ja se on melkein 1,90 m jätkä. Mutta klassik fysiikka on sellainen laji, että siinä näyttää noin pitkät kaverit pärjäävä paremmin. Ne saa jotenkin enemmän sitä painoa ylös. Joo, jos se rakenne on niinku kunnossa, että, ja sitten se mikä on ongelma noilla pienillä kavereilla, jos ne on kato samassa sarjassa pitkien kanssa, niin ne näyttää aina vähän siltä kääpiöiltä. Kyllä. Että niin kuin jos olet 1,60 m, niin kuin sielläkin on ne muutamat ja ihan täynnä lihaa, niin ne näyttää vähän semmoisilta kääpiöiltä siellä sen Bumsteadin vieressä, että se on niin paljon näyttävämpi se pitkä äijä aina. Että. On. Kyllä se näin menee, joo. Miltä se on Suomi näyttänyt, kun sähän olet asunut nyt Portugalissa pidemmän aikaa ja nyt sä oot palannut taas Suomeen, niin miltä tuntuu olla Suomessa? Ei vittu. Tähän itse käsin on kysellä, koska me ollaan vähän niin kuin samassa jutussa. Aivan kauheita paskaa. Täällä on meillä on tämä iso maatila täällä Urjalassa ja tonttia ja pihaa ihan vitusti. Mä oon tässä nyt lumitöitä tehnyt 4 päivää. Oon kyllä vaan samalla on vaan hokenut, että vittu viimeinen talvi ikinä Suomessa. En jumalauta kyllä enää ole Suomessa ainuttakaan talvea tämän jälkeen. Et en kai nyttenkään ole, jos pakko. Joo. Joo, kyllä täällä on myös ihan miettinyt, mä valittan vähän, että vittu kun on kuuma ja hiki valuu, mutta sitten mä mietin koko ajan sitä, että no mä voisin olla Suomessa siellä räntäsateessa ja kylmässä tällä hetkellä, että jos Suomessa kun olisi paskivaihe, mutta Suomessa on kyllä hienot kesät, eihän siitä pääse ylitseekö ympäri, että kesä on se Suomi aika, tiedätkö, että joo. Et kyllä mä näen toki sen mahdollisuuden, että joskus ehkä saattaisin olla niin kuin jo kesän, tiedätkö, kun täällä on huonot sää, että täällä on talvi. Niin sitten olisi Suomessa sen aikaa, mutta en mä tiedä, ei mun kyllä minkäännäköistä kiinnostusta ole palata Suomeen. Että olisi kiva sukessa reenata nämä kavereita, mutta tiedätkö, nyt se on ainoa. Mutta mitä sitten, kun mä oon nähnyt nämä mun muutamat kaverit, mä tiedän, että jos mä menisin Suomeen nyt, jos olisi 3 päivää, niin mä olisin kyllästynyt. Kun mä olin käynyt kaikki kaverit läpi, viettänyt mun perheen kanssa yhden illan, sen mä olisin 3 päivän jälkeen, että ei vittu, mitäs nyt, tiedätkö. Sitten jos on niin kuukauden päästä vasta lentoliput takaisin, niin se on pitkä odotus. Joo. Kyllä. Toi Remöntoni sanoi, että se voisi huomenna tulla meidän kanssa. Okei, otetaan sen. Joo niin, mä heitän sen tuon chattiin. Se tuntee muuten toi Renne hyvin, en mä tiennyt, mutta se tuntee hyvin. Okei, no niin.
mahtavaa. Se meillä on hyvä poppa kasassa. On. Mitäs nyt tulevaisuuden suunnitelmia sulle? Nyt sulla on, jos saa paljastaa, niin sulla on siis lapsi tulossa. Sinä et siis synnytä, vaan vaimosi tulee synnyttämään. Ei kai. Vaikka sä raskaalta olevalta näytätkin, niin se ei susta pulahda ulos. Ei. Ikävä kyllä. Miltä se tuntuu tällainen? Että on lapsi jo tulossa tai onko niinku yhtään jännitystä tai mitään? Mitä se on? No eilen meillä oli aika lähellä ja sairaalaan lähtö. Että oli vähän kipuja, kovia kipuja, ei meinannut mennä ohitte. Mutta mullahan on siis yksi kidi ja Netta täyttää tänä vuonna jo 17. Et siitä on vähän aikaa, kun mä oon viimeksi näissä hommissa ollut mukana, mutta ei se jotenkin on ihan erilainen kuin ensimmäisellä kerralla. Et ei mua silleen tietyllä tavalla mua jännitä, mua ehkä kauhistuttaa enemmänkin. Että kun mä tiedän, että miten paljon se vaatii ja miten paljon se muuttaa asioita, niin vähän silleen pelon sekaisin tunteen, kun mäkin olen aika rutinoitunut kaveri ja tykkään nauttia elämästä ja muuta, niin vähän semmoista ollut, että mitä siitä tulee, mutta aika sellainen odottava ja kiva fiilis kuitenkin. Että joo. Onhan se yksi ja siisteimpiä asioita, mitä elämässä voi aikaan saada kuitenkin. Että niin, nuo kaverit sanoo, että se on semmoinen tunne, että ei sitä voi kukaan tietää, kun sä itse koet. Se on vähän sama asia kuin rakkaus tai orgasmi ja näin. Niin se, tai ajahuaskan juominen. Niin, kyllä mä oon kuullut ja lukenut sieltä, että se dude. Niin kuin, että ennen kuin sä koet sen, niin se on vähän sama asia kuin kun neitsys alkaisi kertoa niin kuin seksistä, että miltä se tuntuu ja mitä se on. Jerems niin McKennahan sanoi hyvin, että se on ihan sama asia kuin ihminen, kenellä ei ole käsitystäkään, mikä on mystinen kokemus. Niin se on ihan sama kuin, että jos et sä koko elämänsä aikana tee sitä, niin se on ihan sama kuin saisit ihminen, kuka ei koko elämänsä aikana saisi orgasmia eikä harrasta seksiä. No siis mä oon ihan sama. Mä oon ihan samaa mieltä tossa. Mystinen kokemus on vielä niin, se on ihmisyydelle todella tärkeä. Se ei ole mikään pelkästään niinku semmoinen trippi tai joku semmoinen, vaan se tosiaan muuttaa ihmisen paremmaksi ihmiseksi. Mä vihaan kuin jengi, jossa hei, millainen trippi oli, kun mä olin laittanut ajanhuolta. Mä sanoin, että mä en edes melkein vastaan noihin. Se on vähän niin kuin Mä en pysty, se ihminen, joka ei käsitä tai tiedä mitään, se on vähän niin kuin, että ei vaan niin kuin. Oi, ja ne on niin, mulla on niin vaikuttavia kokemuksia ollut ja mä oon saanut niin isoja opetuksia ja hyviä ja pahoja ja kaikkea, että mulla on niin valtava kunnioitus niitä kohtaan, että kaikki semmoinen yhtään dissaavan sävyyn puhuminen, niin mä en siedä ollenkaan. Joo, ei pysty siis. Mulla tulee vaan myötä häpeää siitä, jos joku alkaa yrittää puhua siitä aiheesta asiantuntevasti, jos ei niin oikeasti itse kokenut sitä. Ei sitä pysty käsittämään. Mulla on myös toi ajahuaska, mitä se. Mä oon totellut kaikkia niitä käskyjä, myös mitä sieltä on tullut. Mulla on sanottu, että lähdet maailmalle. Fittu, okei. Okay. Sitten myydään omaisuus ja lähetä. Mä oon aina kun mä oon mennyt niin tuommoisen läpimenokokemuksen, mä oon aina myöskin integroinut sen mun oman elämään niin maksimaalisella tavalla, kun mä vaan oon pystynyt. Niin kuin sä itsekin tiedät, sä nyt tiedät tosi hyvin tämän mun tarinan ja missä tämä kaikki, mitä tämä kaikki mulla oli, ja sä nyt tiedät sä tosi hyvin, niin kun me ollaan puhuttu, sä oot nähnyt ja näin. Niin se on vaan jotain niin vaikuttavaa ja suurta, että se on välillä jopa hieman ehkä ärsyttävää, koska se on niin tajuntaan räjäyttävää, että vaikka sä näet ja koet ja oot siellä, niin sä oot silti niin kuin mä aina sanotaan, sä oot backiin, niin se eka juttu, mitä sä oot, on mitä vittua. Se on vaan niin yli, tiedätkö? Se on vähän sama se, kun sulla olisi joku vesilasi, ja sit sä kaadat meren siihen päälle. Joo. Ja sit sä oot niin kuin se, että joo, sulle jää vesilasillinen kokemuksia sitten taustalla, mutta se meri, kun tulee sitten lävähtää läpi, niin sä näet niin paljon, niin sä oot vaan niin kuin, mitä vittua just tapahtui. Niin kuin, se on niin kuin... Jordan Petersoni sanoi, että se, mitä psykedeelit kertoo meille, niin on se, että miten vähän me ihmiset tiedetään yhtään mistään mitään. Ja se on sen takia me ei sitä oikein osata kuvailla, eikä kertoa, koska se paikka, mihin me mennään, mitä me siellä nähdään, niin ihmismieli on niin pieni ja niin rajallinen, että se ei ymmärrä sitä. Niin sitä on, sä tunnet sen aina,
tietyllä tavalla muistat, mutta sä et ikinä pysty kyllä niin kuin tekemään elokuvaa siitä, että se on niin kuin ihan mahdotonta. Paitsi yksi oli, mulla oli yksi kokemus on ollut, joka oli todella samantyylinen, ei ollut ihan täysin sama, mutta todella samantyylinen sen Interstellan elokuvan kohdalla, kun sä tiedät, se tippui siitä sen, kun se meni sinne mustan aukkoon, ja sitten se näki niitä, tiedät sä, joo, se oli semmoisessa peilin. Mulla on kerran sellainen kokemus, että mennään siitä läpi, mennä, tulee niitä valoja, ja tiedät sä, niin joskus mä katsoin Interstellarin jälkeenpäin, Buffo-kokemuksen jälkeenpäin, niin mä olin sellainen, että tämä tyyppi, joka keksi tämän pätkän, niin on pakko olla kyllä kokenut. On. Interstellari aukeaa vähän eri lailla, kuin on itse käynyt rajan toisella puolella. Joo. Se on tosi mielenkiintoinen se leffa. Ja sit joo. Tulee jotenkin. Siinäkin on niin kuin kyse aika vääristymästä ja siitä, että miten me käsitellään aikaa. Niin siinähän on se tiedehän on silleen ihan oikeassa siinä, että ihmiset käsittelee aikaa lineaarisesti, mutta kun se ei ole niin, että aika menee joka suuntaan, horisontaalisesti, lineaarisesti, niin se, miten jossain kolmannessa, neljännessä ulottuvuudessa käsitellään aikaa, niin ei se, meidän homma ei niin kuin yletä sinne ollenkaan. Se on sama kuin ajahuaskossa, kun sä menet sinne paikkaan, mihin sinä mennään, niin ei siellä ole aikaa olemassa, koska siellä on vain ikuisuus. Siis kun toi on just se, kun mä oon ollut joskus ajahuaskaretriitillä, niin kun, jos joku kysyy, kauan se kestää, niin mun vastaus on ollut, että joskus että ei tuntu, että en mä tiedä, 50 vuotta. Joo. Niin kun, se on vaan niin kuin, tää on taas jotain, mitä ei vaan voi sanoa niin järkeillä sanoiksi, että se voi selittää sen. Mutta sä ymmärrät, koska sä ymmärrät, mitä mä tarkoitan sille, että niin kun, se on vaan niin kun, sä on ikuisuuden siellä. Ja sitten takaisin, ja sen takia mulla on ehkä vähän vanhempi olo, että mä tunnen itseäni enää 28-vuotiaaksikaan, kun no tuommoisia ajahuaskakokemuksia on ollut, niin jotenkin kaikki muistot esimerkiksi Suomesta, mun edellisestä elämästä, niin ne tuntuu niin kaukaisilta, vaikka ei siitä ole kuin, vittu, mä lähdin Suomesta, jos mä nyt katson nopeasti vielä tarkemmin, niin mä lähdin Suomesta 490 päivää sitten, mä olin 490 päivää reisissä, ja 500 päivää sitten, mutta kaikki se aika tuntuu vaan niin kuin niin kaukaiselta. Joo, tiedän. Se on vaan hieno kokemus. Tota. No, se on sama kuin mä oon tuossa paljon viime aikoina, mä oon jeesailu yhtä kaveria, kuka koittaa raitistua, että sillä on vähän eikä niin vähäkään päihdeongelmaa. Ja joutunut siinä palailemaan omaa historiaa, omaan menneisyyteen. Niin sekin, kun mä oon vetänyt kamaa silloin aikanaan, niin se tuntuu, että se on jonkun toisen elämä. Että mä en enää niin kuin tunne tai muista, että mä oon elänyt sitä. Että mä pystyn niin kuin muistelemaan sitä ja katselemaan niin kuin filmiä, mutta mä en niin kuin osaa ajatella, että se on ollut minä. Että se tuntuu niin kuin niin kaukaiselta ja mä oon niin erilainen ihminen nykyään ja muuta. Että tuntuu ihan käsittämättömältä. Voidaanko me puhua sitä nopeasti, kertoa vähän ihmisille? Vähän voidaan, totta kai. Ei se mikään salaisuus. Eli tämä on semmoinen nopea haastattelu tyyli. Milloin sä kokeilit ensimmäistä kertaa huumeita? Ja mitä se oli? Mä en ollut mikään hirveän nuori. Mä olin varmaan 4 tai 15, kun mä poltin pilveä ekan kerran. Okei. Ja lähtikö se siitä jatkuvaan pilven polttoon vai oliko se... Ei, meillä oli tosi kova kuri kotona, että mulla niin kuin lähti oikeastaan, no mä muutin lapsen äitin luokse, sen vanhempien luokse, kun mä olin 16, niin silloin musta tuli niin kuin ihan täyspäiväinen alkoholisti, että mä tykkäsin niin kuin dokata ihan, että mä jäin joka päivä kännit, mutta sitä kesti sitten niin kuin aika pitkään, että lapsen äiti oli aika tiukka täti ja mulle syntyi skidi, kun mä olin 20 ja että mä olin niinku 21-vuotias, mä aloin oikeasti kunnolla niinku narkkaamaan. Että se alkoi silleen mulla aika myöhään, niin se oikein 24-7 homma. Mitä se oli, millä se niinku alkoi? Tai et sanotaan, että sä siirryt pilvestä, niin mihin sä siirryt seuraavaksi? Amfetamiini ja ekstaasi. Joo. Amfetamiini oli sitten se juttu, mitä mä, niinku mä vedin joka päivä ja koko ajan sitten, kun mä aloin vetämään. Että. Joo, ja sitten se ei enää ollut nenää, vaan se oli sitten ihan suoraan. No, alkuun meni nenäänkin, että mä olin neulakammonen aika pitkään.
mutta ei siinä, olisinko mä ollut 23, kun meni suonen sisäisesti, ja sitten kun se lähti, meni siihen, niin sitten mä en tehnyt enää mitään muuta. Et se oli niin kuin 24-7 vaan pelkkää tykittämistä. Ja nyt hypätään vähän eteenpäin, eli sä oot tässä tilanteessa nyt täyspäiväinen piirinarkkari, ja oletan, ettei töitä käydä ja näin, niin millaista se on? Millaista stressi, koska rahaa pitää saada kamaa jostain? Mm. Ja mä tiedän, että sä työssä vai jopa koditon ja näin, niin kuin, tai luonnollisesti. Niin, juu, mä oon ollut monta kertaa koditon. Niin, millaista se on, niin kuin, että sä heräät, sä oot tullut kamaa. En mä nukkunut ollenkaan. Ei, mutta kyllä sit, kun sä oot nukkunut, sit, kun se kamaa vaikutus on loppunut, ja sit täytyy taas päästä uudelle kierrokselle. Joo. Onko se hirveä stressi, joka alkaa sivarit tulee? Mitä se on? Niin kuin, kerro vähän. No se on niin kuin maan päällinen helvetti, että ei se ole niin kuin elämisen arvosta elämää, että mä oon ollut masentunutkin, mutta toi on vielä niin kuin 10 kertaa pahempaa kuin masennus, koska sä oot niin kuin niin avuton ja joku ulkopuolinen asia ohjailee sun elämää, sä et pysty niin kuin tekemään mitään, että niin se on aika synkkää touhua. Se raha kaivetaan sitten jostain, mahdollisesti jollain keppulikonsteilla, vai lainataanko rahaa jostain, vai myydäänkö jotain omaisuutta, vai mitä se niinku... No siis kaikki siellä joutuu tekemään jotain, että se on, että mitä sä osaat tehdä, toiset käy varkaissa, toiset myy persettää, ja toiset myy kamaa, toiset välittää varastettua tavaraa, milloin mitäkin. Joo. Että mä olin itse sellainen luukuttaja, että... Mä luukutin vähän kaikkea. Joo. Ja oletan, että kavereita siltä vuosikymmeneltä ei hirveästi enää ole nykypäivänä niin kuin jää. Ei ole. Mä tuossa just mietiskelin, että paljonko niitä on kuollut, mutta kyllä niitä on kuollut varmaan 50 niitä mun vanhoja kavereita jo. Et niin kuin ei niitä paljon ole hengissä ja vielä vähemmän niin kuin selvinpäin. Että ihan jokunen vaan. Eikä aika harva sitä ikinä sitten pääsee selville vesille. Joo, sitten kun se menee tuohon suonen sisäiseen hommaan ja siihen, niin aika harva sieltäkin tulee pois enää. Että joo. Ainakaan niin kuin järjissä. Joo. Ja sitten mennään sitten siihen loppuvaiheeseen vielä, että miten sä selvennyt ja mikä oli sitten se tekijä, että se, mikä oli se ratkaiseva, joku siinä on ollut niin kuin napsahdusta käynyt. Osaatko osoittaa sormella sitä? No siis mulla tuli vaan semmoinen ekan kerran elämässä, että mä oon koittanut lopettaa niinku 10 kertoja aikaisemmin, mutta se ei ikinä onnistunut. Et nyt tuli vaan semmoinen, että kädet pystyy ja mä olin ihan valmis tekemään ihan mitä vaan, että mun ei tarvi enää vetää. Ja ehkä se iso juttu niinku mun ajattelussa oli se, että mä olin vaan helvetin on kiitollinen siitä, että mä oon hengissä ja selvinpäin. Että mä opin arvostamaan elämän pieniä asioita. Ja sit mä tapasin päihdehoidossa mun nykyisen vaimo, ja me ollaan siitä asti ollut yhdessä, että Emmillä varmasti on ollut valtava merkitys siihen, että mä oon jäänyt. Vaikkakin itse ollaan yksilöinä molemmat itsemme hoidettu kondikseen siinä samalla, mutta monen asian summa, en mä vieläkään tiedä niin kuin miksi ja mitä siinä tapahtui, mutta oon vaan kiitollinen, että niin tapahtui. Joku vahvempi olentotekijä on kattonut selvästi sun perään, koska mä vahvasti tiedän, että sä oot pelastanut monta huonoa sielua, pelastanut henkiä tuolla sun toiminnalla, mitä sä nykyään Holotropic Healing Centerissäkin teet, ja sä oot saanut paljon hyvää, että sä varmasti sait tosi paljon paskaa meidän maailmaan ja yhteiskuntaan aikaiseksi silloin, niin ainakin niitä sun tarinoita kun on kuunnellut, niin että kyllä sä tavallaan tehnyt paljon huonoa, tai sä et ollut hyvä ihminen ehkä meidän yhteiskunta, meidän planeetta ja näin, mutta joku on siellä sanonut, että hei, tästä yksilöstä voi tulla merkittävä, ja nyt sä teet sen negatiivisen jutun sijasta positiivisia asioita ja näin, niin mä jotenkin uskon, että siinä on tällainen juttu, koska kaikella on tarkoituksensa, joo, näin mäkin uskon, että ei täällä ole sattumia, ja se, että mä oon hengissä, kuka oli niin kuin se heavy dosea ja koko porukasta, että siellä on kaikki kaverit kuollut, ketkä veti mua puolet vähemmän kamaa, niin ne on kuollut övereihin, ja
mä painelen vieläkin, että joku merkitys siinä on ollut, että Joo. itsellä on elimistö niin poikkeuksellisen kestävä, että mä en ollut oikein moksiskaan ikinä. Että. Joo. No, mä voin sanoa, että ne on ollut hurjia tarinoita, mitä mä oon Jannelta kuullut. Niitä ei kaikki nyt voi jakaakaan, mutta kyllä niistä voisi joskus kirjan kirjoittaa, että mitä mä oon lueskellut näitä vastaavia tarinoita, niin kyllä ne on aika sellaisia siloteltuja, että joo. Ei ollut mitään sitä jetsetti-hommaa, mutta oli kyllä sellaista aika hardcore-hommaa, että joo. ei ollut mitään pikkupoikien liimahaistelua. Joo. Se pitää olla kyllä sit mahdollisimman aito ja yksityiskohtainen, että jengi saa sen käsityksen sitä vapinasta ja menosta. Että. Ja nyt sit sä päädyit jossain vaiheessa, sä kävit, niin kuin viime podcastissa puhuttiinkin, käykää tsekkaa se, Janne kertoo vähän sen siitäkin, mutta pääsit käymään sitten tuolla yhteiskunnan oppilaitoksessa vai rauhoittumassa vuoden verran, eli vankilassa. Joo. Ja sitten sieltä, kun sä vapauduit, eli tämä taisi olla jotenkin niihin aikoina, eikö, että kun narkkiaika loppui, sä kävit vankilassa ja sitten alkoi vähän niin uusi elämä. Eikö se ole vähän niin kuin näin mennyt? Melkein, mä pääsin 2014 pois vankilasta syksyllä. Ei kun hetkinen, kesällä 2014. Sitten mä vedin siinä vielä 9 kuukautta ja sitten mä 2015 keväällä mä raitistuin. Okei. Okay. Se oli sellainen viimeinen suuri seikkailu, se 9 kuukauden humppa siinä. Ja Janne lähti radalle, niin se on 9 kuukautta siellä. Joo, kyllä se on mulla aina ollut. Se on aina ollut mulla niin kuin lyhin taitaa olla 3 kuukautta. Että kun mä olen lähtenyt vedolle, niin se on 3 kuukautta, kun mä lähden perjantaina viihteelle, niin mä tuun 3 kuukauden päästä aikaisintaan takaisin. Että joo, ei ole ihan kevyttä hommaa. Kyllä. No, tarinoita. Mulla tulee vaan mieleen, että Janne tarina, mitä se on kertonut. Luotan se, että sun muista. Että, joo, liikenneympyrät sun muut tarinat, joita sä kerroit. Että, no, jotenkin, liikenneympyrästä herät ilman housuja 2 iltapäivällä poliisit kantaa sua käsistä ja jaloista tuonne Maijan perään, niin siinä vähän ihmettelee, että mitäköhän tässä on tapahtunut. Vastahan mä lähdin perjantaina viihteleen, nyt eri kuukausi ja eri kaupunkia. Joo, siinä oli kyllä, niin kuin mulla oli melkein 3 viikkoa hukassa niin kuin aikaa, kun mä rupesin sitä miettimään, että mitä tässä on tapahtunut. 3 viikosta ei mitään muistikuvaa. Että. Joo. Jengi sanoi, että joo, en mä muista viime illasta mitään, ja Janne ei muista viimeistä kuukauttakaan. Mutta. Joo, nämä on surullisia juttuja, mutta mä jotenkin nauran näille aina, kun Janne joo, joo, ei se. Että, älkää ihmistä. Oikeastaan ainoa tapa suhtautua niihin on huumorilla, että joo. Nehän on kauheita juttuja ja ihmiset kuolee niihin ja ei mitään naurun asioita, mutta mulle niin kuin on aika tärkeää, että mä en suhtaudu niihin liian vakavasti, että huumorilla, että joo. Ne on osa elämää. Mähän on siis, mä en tiedä sitä, mähän on ollut itse asiassa narkkarin kanssa aika paljonkin tekemisissä, kun mä oon ollut Securitaksella vartijana ja joo, kyllä se puhui. Joo, mä oon ollut tuolla mikä se päihdepoliklinikka, tai semmoinen, missä annettiin subuja korvaushoitoon. Niin joo, joo. Niin vahtimassa sitä meininkiä, kun niille annetaan hauskat pillerit, että ne lähtee hymyssä sun sieltä joo. pois. Ja kaikki ei välttämättä lähtenyt, kun ne joutuu antaa kusinäytteet yleensä ennen sitä, ja katsotaan, että ne on pysynyt ohjelmassa. Ja sitten jos kusinäyte näyttikin vähän negatiivisempaa, tai positiivisempaa, kuin kumpi ikinä, ja sitten ne ilmoittaakin, että tänään ei tule näitä naurupillereitä sulle, niin ne ei aina ollut ihan samaa mieltä. Se oli toinen kerta tai toinenkin, kun ne ottanut puukkoa siellä, että saatana, mulla on niitä pillereitä. Joo, siellä on kiva olla 10 euroa tunteliksaan, sille, jee, mä oon vartijana tässä, jes. Kyllä. Ja ollut vähän noissa hullujen huonehommissa muissa muutenkin, että on ollut jonkin verran rikassa tekemisessä, niin mulla on hyvä käsite siitä, millaista se on, kun niillä narkkareilla on se huono paine, niillä ei olekaan niitä kamoja päällä, ja ne on vapinat päällä, ja niin mä tiedän, miltä ne näyttää, kuinka arvaamattomia ne voi olla kanssa. Mun pitää, Timppa, hei, mennä saunan lämmityshommaan. Joo, jatketaan. Tää oli nopea tämmönen. Nopea setti. Nopea setti, kertoo, kuka Janne on. Kerro vielä nopeasti, että nyt sä oot, mitä nyt seuraavaksi tapahtuu sun elämässä? Muksu on tulossa, menossa Portugali takaisin klinikkaa pyörittämään, korjutut on. Mitä muuta Jannen elämä? Kerro, mikä sun seuraava haave tai tavoite on? No,
Oikeastaan mä oon nyt vähän semmoisessa tilanteessa, että mulla oli paljon haaveita, mutta mä oon nyt saavuttanut ne kaikki. Että varmaan seuraava sitten niinku avautuu mulle, mutta nyt mä oon ajatellut, kun me saatiin toi Portugalin talo ostettua ja sen remppaaminen alkaa tuossa keväällä. Ja sitten kun mä sen saan valmiiksi, niin mä ajattelin vaan nauttia elämästä. Ja no, podata tietenkin, mutta ajattelin nauttia elämästä semmoisena kuin se on. Ja lapsesta. Joo, ja lapsi tulee siihen, niin hommaa varmaan piisaa. Että. Hei, nopea kysymys. Tapasitte Romulua siellä salilla? En tavannut, sillä hän on uusi sali. Joo, joo. Mä tein hänen kanssa itse asiassa yhden podcastin. Silloin kanssa aika raaka tarina, käykää kuuntele sen. Joo, joo. Niin, se on en tavannut, joo, varmaan jos Portossa menen käymään, niin pitäisi mennä treenaan sinne sen Unbroken salille. Joo, että. Joo. Käy heittää sille Jerry, se on mukava tyyppi ja siellä on myös kontakteja ja kaikkea, mitä se voi jeesata. Joo, kyllä mä juttelin sen kanssa, se vaikuttaa mukavalta ukolta, joo. Joo, se on tosi hyvä tyyppi. Mutta hei, joo. Kiitoksia Janne, me nähdään huomenna seuraavassa podcast-lähetyksessä. Ja käykää tsekkaa Jannen Holotropic Healing Center, että meidän aikaisemmat haastattelut tai meidän ajahuaska-video löytyy tuon description boxista, siellä kerrotaan enemmän sitä Holotropic Healing Centerissa. Käykää tsekkaa Jannen Instagramit seurantaa ja kiitokset, nähdään ensi jaksossa. Kiitos. Moro.